vuorokauden aikaa. Videosarjassa Ex Ante, katsokaa Wikipediasta, käsittelen ajankohtaisia aiheita siltä kulmalta, että mikä johti siihen, mitä tapahtui ennen. Koska hyvin paljon käsitellään aina, mitä juuri nyt tapahtuu ja mihin se johtaa, mutta jätän sen viisaammille. Ensimmäisessä kohtaa ajattelin käsitellä, kun useampikin taho oli someissa noteerannut, että Anno Turtiainen, tämä persuista potkittu kansanedustaja, on edustanut Venäjän mediassa puhumassa viime päivinä. Ja on esitetty sitten, että onkohan hän nyt sitten Venäjän trolli. No mulla ei ole mitään aavistusta tähän, mutta mikä johtaa tähän tilanteeseen? Ja tästä löytyy mun mielestä hyvin mielenkiintoisia asioita. Tähän on kaksi vastausta, kaksi asiaa, jotka etenevät omilla suunnillaan ja ovat kohdanneet tässä ja lopputulos on siinä. Ensinnäkin Venäjän media. Mä kirjoittelin aiheesta joku aika sitten, mutta referoin vain lyhyesti. Löytyy Pirkan blogeista jutulla Venäjän median tyyli, jos joku on utelias. Lyhyesti sanoen, niin he keräävät paljon juttuja, jotka osuvat jonkin ajankohtaiseen asiaan, joka ihmisiä kiinnostaa ja etsivät siitä vähän sellaisia raflaavia, mutta ei kuitenkaan valehtelevia juttuja hyvinkin paljon. Ja sitten kun näiden niin kuin, ei täysin valheellisten juttujen jälkeen, niin heitetään sitten se kunnon pommi, eli juuri NATO lahtaamassa siviilejä Ukrainassa ja tämän tyyppistä tavaraa, mutta ne kylvää sen tien tähän tällaisilla pehmeillä jutuilla. Kaikkein arvokkainta, kullan arvoisinta materiaalia tähän ei aivan valetta juttuun ovat, jos siihen saadaan joku nimekäs henkilö länsimaasta, joku henkilö, jolla on asemaa, statusta. Se voi olla esimerkiksi kansanedustaja tai joku tunnettu aktivisti, kansalaisvaikuttaja, henkilö, jolla on näkyvyyttä ja nimeä tavalla tai toisella siinä maassa. Ja useimmiten sellainen henkilö, joka on jollain muotoa paria, eli ei haluttu henkilö mediassa, on joko joka on hyvin vahvassa vastakkainasettelussa kyseisen maan poliittista eliittiä vastaan. Tällaiset henkilöt, ne on etablisoitu ilman, että Venäjän tarvitsee tehdä mitään. Ja niillä on mielipiteet, jotka vastustaa länsimaista status quo-tilannetta, eli siinä mielessä niin niille ei myöskään tarvitse kertoa, mistä he puhuvat. Ne on aivan täysin valmiina, niillä on asema ja niillä on sanoma, ja tällaiset henkilöt ovat täysin kullanarvoisia. Tällaisia etsitään hyvin paljon etenkin brittiläistä, hyvin paljon brittiläisiä, sanotaanko, muodista pudonneita päättäjiä, tutkijoita esimerkiksi. Tulee mieleen Elokapinan emojärjestön edustaja, jonka esiintyminen Venäjän mediassa on surullisen kuuluisa tapaus. Mutta myös Saksassa ja pienemmässä määrin esimerkiksi Suomesta tällaisia henkilöitä etsitään. Eli tämä on se tapa, jolla he luovat mediaan sisältöä, jolla he houkuttelevat tällaisia ihmisiä katsomaan kuriositeettina, koska käsittelevät aiheita, jotka ihmisiä kiinnostaa. Ja jos ihmiset huomaa, että no eihän tämä nyt ihan täyttä propagandaa, tässähän on jotain pointtia. Ja nämä henkilöt on tosiaan erittäin hieno osa sitä, kuten myös esimerkiksi katuhaastattelut, koska siinä sen median ei tarvitse valehdella mitään. Se voi laittaa toisen henkilön puhumaan ihan mitä vaan. Media ei silloin tee virhettä. Se on siis tämä tarina yksi. Tarina kaksi on enemmänkin keskustelua suomalaisen demokratian tilasta. No, aluksi totean, että mikään surkeahan demokratiamme tila ei ole. Me olemme ihan hyvää eurooppalaista keskikastia siinä. Mutta meillä on tiettyjä käytäntöjä. Suomea pidetään poliittisesti hyvin vakaana maana. Ja se vakaus edellyttää sitä, että me rajoitamme tapoja, jolla sitä vakautta voi heiluttaa. Voidaan puhua tästä hyvä sisarkerhosta mahdollisesti. Mutta myöskin siinä, että meillä on, jos ei niin vahvasti kuin Ruotsissa, mutta jossain määrin pidetään tällaisia sivullisia ääniä, koitetaan hiljentää. Tähän on montakin tapaa, millä tämä esiintyy. Esimerkiksi vaalirahoitus annetaan vain eduskuntapuolueille, riippumatta äänimääristä. Sen jakoperusteet ovat myöskin vähän niin sun näin. Lisäksi hän tapa, jolla me laskemme äänet, de Hontin menetelmä, niin sehän suosii suurempia puolueita pienempien kustannuksella. Meillä on aika vähän suoraa demokratiaa tässä maassa. Ja lisäksi niin pienpuolueita ei esimerkiksi odeta keskusteluihin, tentteihin. Tämä on laajentunut. Tämä ei ole ainoastaan sellainen, joka koskee
suurta mediaa tai tiettyä tahoa tai poliittista eliittiä, vaan tämä on oikeastaan valunut läpi koko maan ja keskusteluilmapiirin. Pienemmät toimijat koitetaan hukata unholaan. Niitä ei päästetä puhuun ainakaan omia ajatuksiaan missään kohtaa. Ja tämän toinen puoli on tietenkin se, että Suomessa on vakautta. Toinen puoli on se, että Suomessa on vaikea muuttaa asioita tai olla radikaalisti eri mieltä. Mä en ota mitään kantaa hyvän ja huonon puolesta tässä. Mutta meillä on siis toisessa päässä potkut saanut kansanedustaja, puolueesta potkut saanut kansanedustaja, jolla on julmetunmoinen tarve saada medianäkyvyyttä, hurja nälkä medianäkyvyydelle, koska sitä hän ei pysty saamaan Suomessa. Sitten meillä on taho, joka on valmis levittämään todella ison ja kauniin punaisen maton kelle tahansa tällaiselle päättäjälle, joka tulisi puhumaan. Ja ei ne niin tyhmiä ole, että hei, haluaisitko tulla tähän Venäjän mediaan puhumaan, että voisit toimia Putinin käsikassarana. Ei, ne osaa tämän pelin. Ne osaa sen pelin erittäin hyvin. Ja tästä on lukuisia historiallisia esimerkkejä, niin kuin todettu, ex ante, mitä tapahtui tähän asti. He esiintyvät, että haluaisitko keskustella yhteiskunnan tilasta, haluatko keskustella kulttuurista, haluatko keskustella energiatuotannon tulevaisuudesta, tämän tyyppisiä asioita. Ei siinä puhuta, että nyt pelataan kovaa länsi-VS-itä-politiikkaa. Kyllä ne osaa tämän pelin. Sitä mulla ei ole aavistustakaan, kuinka moni henkilö menee tähän NS-hyödyllisenä idioottina ja kuka aatteen vuoksi. Mutta kun sä oot siinä tilanteessa, että ainoa tapa saada kamera osoitettua sua päin, joku omaa kännykkäkameraa hienompi, ja saada näkyvyyttä on kuunnella näitä ihmisiä, niin sä hyppäät siihen, koska siinä mielessä esimerkiksi Ano Turtiainen, niin voidaan nähdä vähän niin kuin hukkuvana ihmisiä. Kyllä hän takertuu ihan mihin tahansa. Kiinni saa, ettei se virta vie mukanaan ulos eduskunnasta. Niin saattaa hyvin käydäkin tässä näin seuraavien vaalien alla, mutta se on taas tulevaisuutta, johon minä en ota mitään kantaa. Meillä on kuitenkin kaksi järjestelmää, josta toinen luo edellytyksiä sille, että henkilöt jäävät vaille näkyvyyttä, ja toinen, joka käyttää sitä erittäin tehokkaasti hyväkseen. Nämä tulee yhteen. Tapahtuu tämänkaltaisia sattumia. Siten se, että Ano Turtiainen esiintyi Venäjän mediassa, ilmeisestikin hyvin pitkälti Putinin lähellä olevaa, ei ole mikään yllätys. Se, mikä tässä tapahtui, oli jo pitkän aikaa sitten nähtyjen tapahtumien summa. Minä halusin kertoa nämä taustat, koska jos me koemme, että se, mitä nyt tapahtui, on ongelma, tai mihin se johtaa, on ongelma, katson hyvin hyödylliseksi keskustella syitä. Ja sitten jälleen minua viisaamat voivat pohtia, että onko Suomen demokratia hyvä näin vai pitäisikö kääntää sitä suuntaan A tai suuntaan B, kunhan se ei jää paikalleen, sillä jos historia mitään opettaa, silloin yhteiskunnalla on hätä, jos sanotaan, että kaikki on nyt hyvin, kaikki on täydellisesti, mitään ei tarvitse muuttaa. Siinä kohtaa soita kaikkia hälytyskelloja. Tässä kohtaa pohdin mennyttä ja sen avulla spekuloi tulevaisuutta. Kiitos.